Hei! Tervetuloa Helsingin kesäkielikouluun. Minä olen Jussi. Miten voin auttaa? Hei Jussi, minä olen Anna Lumi. Minä aloisin ilmoittautua suomen kielen kesäkurssille. Tämä on ensimmäinen kertani täällä. Hienoa, Anna. Ilmoittautuminen tarkoittaa, että kirjaan sinut kurssin listalle ja sinä saat oman paikan luokassa. Täytetään ensin tämä lomake yhdessä. Miten sinun sukunimesi kirjoitetaan? Sukunimi on Lumi. L U M I. Se on lyhyt. L U M I. Hauska sukunimi. Se kuulostaa myös suomalaiselta. Lumi on valkoista ja sitä tulee talvella taivaalta maahan. Se on sukunimeni. Se kuulostaa myös suomalaiselta. Minä tykkään siitä paljon. Mikä on sinun osoitteesi täällä Helsingissä? Asun Kalliossa. Osoite on Lumikatu 5, B20. Postinumero on 00530. Lumikattu 5, B20. 530 Helsinki. Kallio on kiva kaupunginosa opiskelijalle. Entä puhelinnumerosi ja sähköpostisi? Puhelinnumero on 040 123 456 7. Sähköposti on anna.lumi@dailyfinish.fi. anna.lumi@dailyfinish.fi. Selvä. Opiskeletko sinä jo jossain muualla? Vai oletko vain kielikurssilla? Minä opiskelen maisteriksi Helsingin yliopistossa. Mutta haluan oppia enemmän suomea, koska haluan puhua paremmin ystävieni kanssa ja arjessa. Ahaa. Sinä olet siis jo yliopisto-opiskelija. Sitten sinulla on varmasti opiskelijakortti. Saanko nähdä sen? Opiskelijat saavat meillä alennusta kurssimaksusta. Hetkinen. Tässä on minun opiskelijakorttini. Siinä on minun nimeni ja kuva. Kiitos. Hyvä. Tämä on voimassa. Nyt valitaan vielä taso. Meillä on 4 tasoa. A1 alkeet, A2 jatkokurssi, B1 keskustelukurssi ja B2 edistyneet. Puhutko sinä jo vähän suomea? Kyllä, puhun vähän. Olen opiskellut itse kotona. Hei, sinähän puhut jo tosi hyvää suomea. Mistä sinä olet oppinut? Kiitos. Minä olen opiskellut suomea YouTubesta. Olen katsonut joka päivä Daily Finishin videoita.
Olen oppinut sieltä tavalliset sanat ja arjen keskustelut. Ai, Daily Finnish. Moni meidän oppilas sanoo samaa. Se on ihana kanava ja siellä puhutaan rauhallisesti ja selkeästi. Sinulla on jo hyvä pohja. Kiitos. Mutta videoista oppii sanoja ja kurssilla oppii puhumaan. Siksi haluan nyt oikealle kurssille. Viisaasti sanottu. Tehdään pieni taitotarkistus, jotta löydämme sinulle sopivan tason. Mikä päivä tänään on? Tänään on maanantai. Hyvä. Entä mitä kello on? Kello on 7:15. Erinomaista. Ja jos minä sanon, mitä sinä teit eilen illalla? Ymmärrätkö sinä tämän kysymyksen? Kyllä ymmärrän. Sinä kysyt, mitä minä tein eilen? Luin kirjaa ja join teetä. Selvä. A1 on sinulle jo liian helppo. Mutta B1 on vielä vähän liian nopea. Suosittelen A2 jatkokurssia. Mitä sanot? A2 kuulostaa juuri sopivalta. Kirjoitan ja luen jo melko hyvin, mutta puhuminen jännittää minua vielä. Haluan hyvän pohjan ensin. Hyvä valinta. Meillä on A2-tasolla 2 vaihtoehtoa. Intensiivikurssi ja iltakurssi. Intensiivikurssi on joka päivä 4 tuntia ja iltakurssi on vain 3 kertaa viikossa. Kumpi sopii sinulle paremmin? Otan intensiivikurssin. Haluan oppia nopeasti, ennen kuin maisteriopinnot alkavat taas syksyllä. Viisasta. A2 intensiivikurssi kestää 6 viikkoa. Opettajasi on Tiina. Hän on todella kokenut ja tykätty opettaja. Opiskelija-alennuksella kurssi on edullinen. Maksan kortilla, jos se sopii. Totta kai. Laita kortti lukijaan. Hyväksytty. Tässä on sinun kuittisi ja lukujärjestys. Lukujärjestys tarkoittaa listaa, jossa näkyy, mihin aikaan tunnit ovat. Selvä. Kurssi alkaa kello 9. Missä luokassa se on? Luokassa numero 5, toisessa kerroksessa. Mene hissillä tai portaita pitkin ylös ja käänny oikealle. Siellä ovessa lukee Suomi A2. Kurssi alkaa 15 minuutin päästä. Kiitos todella paljon avusta, Jussi. Nyt menen luokkaan. Olen vähän jännittynyt, mutta myös iloinen. Onnea matkaan, Anna. Tervetuloa taloon ja nauti ensimmäisestä päivästäsi. Anteeksi. Hei, anteeksi. Tiedätkö sinä, missä luokka numero 5 on? Moi,
Hetkinen. Minä myös etsin sitä. Olen uusi täällä. Luulen, että se on tässä samassa käytävässä, mutta en ole varma. Voi, sinäkin olet uusi. Minä luulin, että sinä olet suomalainen, koska sinä puhut niin hyvin. Kiitos, mutta en ole suomalainen. Minä olen Ruotsista, Tukholmasta. Minun nimeni on Luukas. Entä sinä? Hauska tutustua, Lukas. Minä olen Anna. Anna Lumi. Minä olen kotoisin Japanista, mutta asun nyt Helsingissä. Japanista. Wow, pitkä matka. Kauanko olet asunut Suomessa? Olen asunut täällä noin 6 kuukautta. Tulin opiskelemaan Helsingin yliopistoon. Entä sinä? Miksi sinä muutit Suomeen? Minä sain töitä Helsingistä. Olen insinööri. Minä olen ollut täällä noin vuoden, mutta puhun yhä huonosti. Siksi tulin tälle kurssille. Mutta ruotsi ja suomi ovat aika erilaisia kieliä, eikö niin? Ruotsi ei siis auta sinua suomen kanssa. Ei auta ollenkaan. Suomi on aivan erilainen kieli. Ruotsi on sukua saksalle ja englannille, mutta suomi ei ole. Suomessa on paljon sijamuotoja ja sanat ovat pitkiä. Sijamuodot ovat minulle myös vaikeita. Sijamuoto tarkoittaa, että sanan loppu muuttuu, kun lauseen merkitys muuttuu. Esimerkiksi talo, talossa, talosta, taloon. Hei, sinä selität sen hyvin. Sinä osaat jo paljon. Oletko ollut kurssilla ennen? Olen opiskellut paljon itse. Katsoin YouTube-videoita, erityisesti Daily Finnish-kanavaa, ja luin muumikirjoja. Mutta en puhu vielä tarpeeksi. Daily Finnish. Minä katson myös sitä. Niiden videot ovat todella rauhallisia ja ne puhuvat hitaasti. Se auttaa paljon. Maailma on pieni. Mutta hei, meidän pitää löytää luokka. Näetkö sinä numeron tuossa ovessa? Tässä lukee luokka 3. Pitää mennä pidemmälle. Luokka 5 on varmaan tuolla päässä. Mennään yhdessä. Hyvä. Yhdessä on mukavampi. Että melkein unohdin hengittää. Niin minäkin. Mutta nyt minulla on ainakin yksi tuttu. Katso, tuolla on ovessa kyltti Suomi A2. Me löysimme. Vihdoin. Mennään sisään. Toivottavasti opettaja on mukava. Varmasti on. Vastaanotossa se mies sanoi, että opettajan nimi on Tiina ja että hän on todella kokenut. Kaikki hyvin, Anna. Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa suomen kielen kesäkurssille. Minä olen Tiina, teidän opettajanne. Hyvää huomenta, opettaja Tiina. Hei, uusi opiskelija eturivissä. Sinä olet varmaan Anna Lumi. Jussi vastaanotosta kertoi minulle jo sinusta. Kerro meille,
mistä sinä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Japanista, Tokiosta. Mutta asun nyt Helsingissä, Kalliossa. Tokio. Iso ja ihana kaupunki. Miksi sinä muutit Suomeen, Anna? Minä opiskelen maisteriksi Helsingin yliopistossa. Opiskelen taidehistoriaa. Ja minulla on täällä myös poikaystävä, Antti. Hän on suomalainen. Rakkaus ja yliopisto yhdessä. 2 hyvää syytä oppia suomea. Kuinka kauan olet jo asunut Suomessa? Noin 6 kuukautta. Muutin syksyllä. Minä olen jo nähnyt Suomen talven ja nyt on kevät. Siis sinä selvisit ensimmäisestä talvesta. Se on iso saavutus. Monet pitävät sitä vaikeana, koska on pimeää ja kylmää. Miten sinä selvisit? Ostin paksun takin ja hyvät kengät. Ja opin rakastamaan kynttilöitä ja kaakaota. Ja kävin saunassa ensimmäistä kertaa. Sauna! Se on paras tapa selvitä talvesta. Anna, kerro meille vähän lempiasioistasi. Mikä on sinun lempivärisi? Lempivärini on sininen, kuten taivas ja meri. Kaunis väri. Entä lempiruokasi? Rakastan japanilaista ruokaa, tietenkin. Mutta Suomessa olen ihastunut Karjalan piirakkaan. Syön sitä aamiaiseksi melkein joka päivä. Sinä olet jo melkein suomalainen. Oletko maistanut mämmiä? Olen maistanut kerran. Se oli erikoista. Mutta en halua olla epäkohtelias. Älä huoli. Mämmi jakaa mielipiteitä myös suomalaisten kesken. Kaikki eivät tykkää siitä. Entä harrastukset? Mitä sinä teet vapaa-ajalla? Luen muumikirjoja suomeksi. Ne sopivat minulle, koska kieli on selkeää. Ja kävelen paljon meren rannalla. Muumit ovat loistava tapa oppia suomea. Kieli on yksinkertaista ja tarinat ovat lämpimiä. Anna, miksi sinä haluat juuri tälle kurssille? Haluan puhua paremmin Antin perheen kanssa. Ja haluan tilata kahvin ilman, että sydämeni hakkaa. Haluan tuntea, että kuulun tänne. Se on kaunis syy, Anna. Ja minä lupaan, että 6 viikon jälkeen sinä puhut paljon vapaammin. Tervetuloa ryhmään. Nyt pidetään pieni tauko. Moi! Tervetuloa kahvilaan. Mitä saisi olla? Moi. Hetkinen. Minä katson ensin. Tuolla lasin alla, mikä tuo pyöreä pulla on? Se on korvapuusti. Se on suomalaisten suosikkipulla. Korvapuusti on makea pulla, jossa on kanelia ja sokeria sisällä. Ja se on muotoiltu niin, että se näyttää vähän korvalta. Siksi sen nimi on korvapuusti. Ahaa, sen nimi tulee siitä muodosta.
Se on hauska. Otan yhden korvapuustin. Kiitos. Se on tuore, juuri tänä aamuna leivottu. Hyvä valinta. Tuleeko juomaa myös? Haluaisin kahvia. Mutta mikä tuo suodatinkahvi on? Minä näen sen hinnastossa. Suodatinkahvi on tavallinen suomalainen kahvi. Se tehdään kahvin keittimellä. Se on kevyempää kuin espresso ja sitä juodaan isosta kupista. Suomalaiset juovat sitä paljon. Otan ison suodatinkahvin. Kiitos. Tarvitsen energiaa ensimmäiseen päivään. Iso suodatinkahvi ja korvapuusti. Otatko maitoa tai sokeria kahviin? Vähän maitoa. Ei sokeria. Laitanko itse vai laitatko sinä? Laita itse, jos haluat juuri sopivasti. Maito ja sokeri ovat tuolla sivupöydässä. Ja vesi on ilmainen, jos haluat. Kannu on siinä vieressä. Hyvä tietää. Paljonko tämä maksaa yhteensä? Yhteensä se ei maksa paljon. Oletko opiskelija? Meillä on opiskelija-alennus kaikille koulun opiskelijoille. Kyllä olen. Tänään minä aloitin kesäkurssin. Tässä on opiskelijakorttini. Hyvä. Silloin saat pienen alennuksen. Laita kortti maksupäätteeseen, niin hoidetaan maksu. Menikö se? Hyväksytty. Haluatko kuitin? Ei kiitos. En tarvitse kuittia. Syönkö tässä kahvilassa vai voinko viedä mukaan? Molemmat käyvät. Jos syöt tässä, tuolla ikkunan vieressä on vapaita pöytiä. Jos viet mukaan, otan mukaan otettavan kupin ja pienen pussin. Syön tässä. Kiitos. Tauko on vain 15 minuuttia. Ja haluan istua hetken rauhassa. Tässä on sinun korvapuustisi lautasella. Ja tässä on sinun kahvisi. Servetit ja lusikat löytyvät tuolta sivupöydästä. Kiitos paljon. Anteeksi, mikä sinun nimesi on? Minä olen Kalle. Ja sinä? Minä olen Anna. Hauska tutustua, Kalle. Nähdään varmaan huomenna taas. Varmasti. Nauti kahvistasi, Anna. Ja tervetuloa taloon. Anteeksi, Lukas. Onko tämä paikka vapaa vieressäsi? Anna! Moi taas. Kyllä, istu ihmeessä. Minä istuin yksin ja mietin koko tuntia. Kiitos. Ai, oliko tunti sinulle myös vaikea? Ei vaikea, mutta jännittävä. Minä olen yhtäkkiä taas koulussa. En ole istunut luokassa yli 10 vuoteen.
Se tuntuu oudolta. Istuin yksin ja mietin koko tunnin. Ymmärrän täysin. Minullakin on yliopistossa luentoja, mutta ne ovat erilaisia. Siellä kukaan ei kysy, mikä on minun lempivärini. Niinpä. Mutta Tiina on mukava. Hän kysyy, jotta me alamme puhua. Se on hänen temppunsa. Mikä on temppu? Tuota sanaa en tunne. Temppu tarkoittaa pientä keinoa tehdä jotain. Esimerkiksi, jos haluat saada jonkun nauramaan, sinulla voi olla pieni temppu. Tiinan temppu on kysyä lempivärejä, jotta opiskelijat unohtavat jännityksen. Ahaa, selvä. Se on hyvä temppu. Lukas, mikä suomen kielessä on sinulle vaikeinta? Sijamuodot ja pitkät sanat. Ja se, että puhuttu suomi ei ole sama kuin kirjoitettu suomi. Kun kuuntelen radiota, en ymmärrä mitään. Sama minulla. Kirjakieli ja puhekieli ovat kaksi eri asiaa. Kirjakieli on se suomi, jota me opimme kirjoista. Puhekieli on se, jota ihmiset puhuvat kadulla ja kotona. Sinä selität kuin opettaja. Mikä on sinulle vaikeinta? Puhuminen. Minä tiedän sanat. Minä tiedän kieliopin. Mutta kun minun pitää puhua nopeasti, minä unohdan kaiken. Sydämeni hakkaa ja kasvoni punastuvat. Se on ihan tavallista. Mutta tiedätkö mitä? Sinä puhut minun kanssani juuri nyt aivan hyvin. Sinä et huomaa sitä itse. Koska sinä alat myös oppia. En jännitä niin paljon. Se on helpompaa. Hei. Minulla on ehdotus. Voisimmeko me olla opiskelupari? Me voisimme tehdä läksyt yhdessä kurssin jälkeen. Opiskelupari. Se on hieno idea. Kaksin on aina helpompi oppia. Me voimme auttaa toisiamme. Juuri niin. Ja meillä on sääntö. Me puhumme vain suomea yhdessä. Ei englantia, ei ruotsia, ei japania. Sopiiko? Se on vaikeaa, mutta sopii. Vain suomea. Silloin me todella opimme. Voi ei, tauko loppuu jo. Tiina varmaan odottaa meitä. Mennään. Emme halua olla myöhässä ensimmäisenä päivänä. Yhdessä takaisin luokkaan, opiskelupari. No niin. Kiiva, että kaikki palasivat kahvitauolta. Anna, voisitko tulla taululle? Haluan, että harjoittelemme kellonaikoja yhdessä. Taululle? Kyllä. Minä tulen. Mutta olen vähän jännittynyt. Ei hätää, Anna. Me teemme tämän yhdessä. Katso taulua. Mitä kello on nyt? Kello on 11.
Hyvä. Mutta voit sanoa myös tarkemmin. Jos minuuttiviisari on 12, sanomme tasatunnin. Esimerkiksi kello on 11. Jos minuuttiviisari on 6, sanomme kello on 11:30. 12:30. Mutta kello on silloin 10:30. Miksi sanotaan 12? Hyvä kysymys. Se on suomen kielen erikoisuus. Me ajattelemme aina eteenpäin, seuraavaa tasatuntia. 11:30 tarkoittaa, että puolet matkasta kohti 12 on vielä jäljellä. Ahaa! Se on siis tulevaisuuteen päin. Se on kiinnostava ajattelutapa. Minun kielessäni sanotaan 10:30. Juuri niin. Muissa kielissä se on eri tavalla. Siksi se hämmentää oppijoita. Nyt, sano minulle viikon päivät järjestyksessä. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Täydellinen. Sinä osaat jo päivät todella hyvin. Mikä päivä tänään on? Tänään on maanantai. Oikein. Ja nyt vielä yksi asia. Aamulla sanotaan hyvää huomenta. Päivällä sanotaan hyvää päivää. Iltaisin hyvää iltaa tai vain iltaa. Milloin sanotaan hyvää yötä? Kun mennään nukkumaan. Juuri niin. Tai kun hyvästellään illalla myöhään. Anna, pieni koe. Jos minä tulen töihin kello 9 aamulla, mitä sinä sanot minulle? Hyvää huomenta, Tiina. Ja jos minä tulen vastaasi kadulla kello 2 iltapäivällä? Hyvää päivää. Ja jos me tapaamme kello 7 illalla ravintolassa? Hyvää iltaa. Erinomaista. Sinä osaat tämän jo paremmin kuin luulet. Voit istua takaisin paikallesi. Hyvin tehty, Anna. Kiitos, Tiina. Se ei ollutkaan niin pelottavaa. Muistutan kaikkia. Jokainen saa tulla taululle omalla vuorollaan tämän viikon aikana. Se on osa kurssia. Ja se auttaa voittamaan jännityksen. Moi! Oletko sinä Anna? Tiina kertoi, että uusi oppilas tulee tänne kielikaveritapaamiseen. Moi. Kyllä, minä olen Anna. Anteeksi, kuka sinä olet? En ole kuullut sinusta. Minä olen Sami. Olen kielikaveri. Kielikaveri tarkoittaa vapaaehtoista henkilöä, joka tulee puhumaan kielenoppijoiden kanssa. Minä olen suomalainen ja minä autan kurssilla kerran viikossa. Vapaaehtoinen.
Eli sinä teet tämän ilmaiseksi. Miksi? Koska minä tykkään puhua ihmisten kanssa. Ja minä tiedän, kuinka vaikeaa on oppia uutta kieltä. Minä opiskelin englantia monta vuotta. Siksi haluan auttaa muita. Se on todella hienoa. Kiitos. Mitä me teemme nyt yhdessä? Me vain puhumme. Ei kielioppia, ei kirjoja, ei tenttejä. Vain keskustelua. Voimme puhua mistä tahansa. Mistä sinä haluaisit puhua? Minä haluaisin oppia vähän puhekieltä. Kirjoissa suomi on yksi asia, mutta kadulla ihmiset puhuvat eri tavalla. Se hämmentää minua. Hyvä aihe. Otetaan yksi esimerkki. Kirjakielessä sanotaan minä olen. Mutta kadulla me sanomme mä oon. Minä lyhenee muotoon mä ja olen muotoon oon. Mä oon Anna. Se on paljon lyhyempi. Juuri niin. Ja sinä olet muuttuu muotoon sä oot. Onko muuttuu muotoon onks. Tämä muuttuu muotoon tää. Mutta älä huoli. Kaikki ymmärtävät kirjakielen myös. Sinä voit puhua kumpaakin. Hyvä tietää. Siis, jos minä sanon, minä olen Anna, se ei ole väärin. Ei missään tapauksessa. Se on oikeaa suomea. Puhekieli on vain rennompi tapa. Esimerkiksi, toimistossa pomon kanssa käytä kirjakieltä, mutta kaverin kanssa kahvilassa puhekieltä. Selvä. Sami, asutko sinä itse Helsingissä? Kyllä. Olen syntynyt Helsingissä. Asun nykyään Töölössä. Minulla on pieni kaksio siellä. Siksi kielikaverina oleminen sopii minulle, koska minä rakastan sanoja ja keskustelua. Entä sinä? Sinä asut Kalliossa, eikö niin? Kyllä, Kalliossa. Minä tykkään siitä paljon. Siellä on paljon kahviloita ja ravintoloita. Ja meri on lähellä. Kallio on paras. Jos sinä haluat oppia puhekieltä, käy Kallion kahviloissa ja kuuntele. Ihmiset puhuvat siellä aivan tavallista suomea. Mitä sinä teet työksi, Sami? Minä olen kirjaston hoitaja. Työskentelen Helsingin pääkirjastossa, Oodissa. Kirjasto sopii minulle täydellisesti, koska minä rakastan kirjoja. Oodi. Minä olen käynyt siellä. Se on niin kaunis rakennus. Ehkä näen sinut siellä joskus. Varmasti näet. Ja Anna, sinä puhut jo paremmin kuin uskot. Älä ole ankara itsellesi. Jokainen virhe on askel eteenpäin. Kiitos, Sami. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun puhuin suomea ilman paperia. Ja se tuntui hyvältä. Nähdään ensi viikolla. Samaan aikaan. Mieti silloin vaikka viikonlopun tarina. Mitä sinä teit lauantaina ja sunnuntaina? Niin me harjoittelemme menneen ajan muotoja. Sovittu. Kirjoita muistiin, mitä teen viikonloppuna. Kiitos tästä tapaamisesta. Päivä on jo pitkällä.
Nyt on viimeinen tunti tälle päivälle. Anna, tämä on kevyempi tunti. Puhumme suomalaisesta kulttuurista ja vuodenajoista. Kiva. Minua kiinnostaa suomalainen kulttuuri paljon. Antti on kertonut minulle paljon, mutta haluan oppia lisää. Hienoa. Suomessa on 4 selvää vuodenaikaa. Mitä ne ovat? Kevät, kesä, syksy ja talvi. Oikein. Mikä niistä on sinulle rakkain? Kesä, ehdottomasti. Kesällä on valoa kaikkialla ja ihmiset hymyilevät enemmän. Se on totta. Talvella me suomalaiset olemme hiljaisia, mutta kesällä me heräämme. Oletko kuullut sanan juhannus? Olen kuullut, mutta en tiedä, mitä se tarkalleen on. Juhannus on Suomen tärkein kesäjuhla. Sitä vietetään kesäkuun lopussa, kun yö on valoisin. Silloin aurinko ei melkein laske ollenkaan pohjoisessa. Monet menevät mökille viettämään juhannusta. Mikä on mökki? Olen kuullut, että monilla suomalaisilla on sellainen. Mökki on pieni kesätalo. Se on yleensä järven rannalla tai meren rannalla. Siellä on sauna, mutta ei aina suihkua tai juoksevaa vettä. Se on yksinkertainen elämä luonnon keskellä. Se kuulostaa ihanalta. Antin perheellä on mökki Savossa. Hän lupasi viedä minut sinne kesällä. Sitten sinä koet oikean suomalaisen kesän. Sauna, järvi, uinti, makkaranuotiolla ja tähdet yöllä. Se on unohtumaton kokemus. Entä vappu? Olen nähnyt kuvia, joissa on paljon ihmisiä valkoisissa lakeissa. Hyvä huomio. Vappu on toukokuun 1. päivä. Se on työväen ja opiskelijoiden juhla. Ylioppilaat laittavat päähän valkoisen ylioppilaslakin. Ihmiset kokoontuvat puistoihin piknikille. Ylioppilaslakki. Antilla on sellainen. Hän lupasi, että me menemme yhdessä kauppatorille vappuna. Silloin sinä näet Haavis Amandan. Se on patsas kauppatorilla. Opiskelijat pukevat sille lakin päähän vappuaattona. Se on vanha perinne. Perinne tarkoittaa tapaa, jota on tehty pitkään. Perinne. Hyvä sana. Entä talvi? Mikä on talven tärkein juhla? Joulu. Tietenkin. Mutta suomalainen joulu on rauhallinen. Se on perhejuhla. Me syömme paljon, käymme saunassa ja vietämme aikaa perheen kanssa. Jouluaattona kaikki on yleensä rauhallista. Se kuulostaa lämpimältä. Minä olen kuullut, että joulupukki asuu Suomessa. Kyllä asuu. Korvatunturilla. Lapissa. Anna, sinulla on kotona hyvä tuki, koska Antti auttaa sinua.
mutta opettele myös itsenäisesti. Huomenna haluan, että kaikki kirjoittavat lyhyen tekstin omasta päivästään. Kirjoitan. Se on hyvä harjoitus. Anna, sinä opit nopeasti, koska sinä elät suomalaisten keskellä. Se on paras tapa oppia. Kirjat ja tunnit auttavat, mutta arki opettaa eniten. Kiitos, Tiina. Tämä päivä on ollut minulle tosi tärkeä. Anna, sinä selvisit siis ensimmäisestä päivästä. Miten meni? Kiitos, Jussi. Meni todella hyvin. Olen väsynyt, mutta hyvällä tavalla. Pääni on täynnä uusia sanoja. Niin, se yleensä on ensimmäisenä päivänä. Hei, minulla on sinulle muutama asia valmiina. Tässä on ensimmäiseksi sinun ilmoittautumistodistuksesi. Kiitos. Mitä tämä paperi tarkoittaa? Tarvitsenko sitä johonkin? Todistus tarkoittaa virallista paperia, joka näyttää, että sinä opiskelet täällä. Sinä voit näyttää sitä esimerkiksi vuokranantajalle tai työnantajalle. Se todistaa, että sinä olet kurssilla. Selvä. Laitan sen kotona turvalliseen paikkaan. Ja tässä on sinun kulkukorttisi. Kulkukortti avaa koulun pääoven ja luokkien ovet. Näytä kortti lukijaan ja odota vihreää valoa. Tässä on kuvani jo. Miten nopeasti. Tulostamme kortit saman päivän aikana. Ja tässä on vielä kirjastokortti meidän pieneen kirjastoomme. Voit lainata kirjoja ilmaiseksi. Vielä on paljon helppoja suomenkielisiä kirjoja oppijoille. Todella? Minä rakastan kirjoja. Voinko lainata muumikirjoja sieltä? Meillä on koko muumisarja. Monet oppijat aloittavat juuri niistä. Anna, kerron sinulle vielä yhden asian. Meillä on kesällä paljon tapahtumia kurssilaisille. Tapahtumia? Milleisiä? Esimerkiksi kielikahvila. Se on iltaisin kerran viikossa ja siellä oppijat ja suomalaiset istuvat samassa pöydässä juomassa kahvia ja puhumassa. Se on rento ja ilmainen. Se kuulostaa täydelliseltä minulle. Milloin seuraava kielikahvila on? Ensi torstaina kello 6. Ja meillä on myös retki Suomenlinnaan ensi lauantaina. Retki tarkoittaa yhteistä matkaa jonnekin. Me menemme lautalla, syömme eväitä ja opas kertoo saaren historiasta. Suomenlinna. Olen käynyt siellä kerran turistina, mutta haluan mennä uudelleen. Ilmoittaudunko retkelle nyt? Kyllä. Kirjoita nimesi listalle heti. Valmis. Sinä saat muistutusviestin sähköpostiin päivää ennen retkeä. Kiitos paljon, Jussi.
Sinä olet ollut niin ystävällinen koko päivän. Se on minun työni. Ja minä teen sitä mielelläni. Ai niin, yksi vinkki vielä. Lataa sovellus Kurssi. Sieltä näet oman lukujärjestyksesi ja viestit opettajalta. Teen sen heti kotimatkalla. Hyvää illanjatkoa, Jussi. Hyvää illanjatkoa, Anna. Terveisiä Kallioon. Ja nähdään huomenna. Anna, sinä tulit vihdoin. Minä odotin sinua jo puoli tuntia. Miten ensimmäinen koulupäivä meni? Antti, ihana tulla kotiin. Tuoksuu hyvältä. Oletko laittanut illallista? Kyllä. Tein keittoa. Ajattelin, että sinä olet varmasti väsynyt ja nälkäinen. Istu alas ja kerro, miten päivä meni. Päivä oli pitkä, mutta niin hyvä. Minä en tiedä, mistä aloitan. Aloita alusta. Kuka sinua otti vastaan aamulla? Vastaanotossa oli mukava mies nimeltä Jussi. Hän auttoi minua täyttämään lomakkeen ja valitsemaan oikean kurssin. Minä menin A2-intensiivikurssille. Intensiivikurssi. Se on hyvä valinta. Sinä opit siellä nopeasti. Oliko luokassa muita opiskelijoita? Kyllä. Paljon. Tutustuin käytävällä yhteen mukavaan mieheen, Lukakseen. Hän on Ruotsista. Me päätimme olla opiskelupareja ja me puhumme yhdessä vain suomea. Vain suomea. Se on rohkea päätös. Se auttaa sinua paljon. Entä opettaja? Opettajamme on Tiina. Hän on ihana Antti. Lämmin ja kärsivällinen. Hän ei koskaan nauranut, kun minä tein virheitä. Hän korjasi minua hymyillen. Se on tärkeintä. Hyvä opettaja tekee valtavan eron. Pelkäsit niin kovasti, että opettaja olisi ankara. Muistatko, miten minä itkin eilen illalla? Ja sinä sanoit, että kaikki menee hyvin. Sinä olit oikeassa. Minä tunnen sinut. Kerro vielä, mitä sinä opit tänään? Kellonaikoja, viikonpäiviä, tervehdyksiä ja kulttuuria. Tiina kertoi juhannuksesta, vapusta ja joulusta. Hän sanoi myös, että suomalainen arki on paras opettaja. Tiina on oikeassa. Siksi sinä puhut jo paljon paremmin kuin 6 kuukautta sitten. Sinä elät täällä. Ai niin, tapasin myös Samin. Hän on kielikaveri. Se tarkoittaa vapaaehtoista, joka tulee puhumaan oppilaiden kanssa ilmaiseksi. Me puhuimme puhekielestä. Ahaa. Mitä hän opetti? Hän sanoi, että minä on puhekielessä mä ja sinä on sä ja onko on onks. Mä oon Anna,
Mä asun Kalliossa. Kuulostaako oikealta? Kuulostaa aivan suomalaiselta. Anna, minä olen niin ylpeä sinusta. Sinä puhuit kokonaisen päivän suomea. Kokonaisen päivän. Se tuntuu isolta asialta. Ja tiedätkö mitä? Se tuntui lopulta helpolta. Koska sinä olet jo paljon parempi kuin luulet. Sinä vain pelkäät. Mutta pelko menee pois päivä päivältä. Kiitos, Antti. Ilman sinua minä en olisi uskaltanut tulla tälle kurssille. Sinä uskoit minuun ennen kuin minä itse. Se on minulle helppoa. Mutta nyt syödään. Keitto jäähtyy. Ja sitten sinä saat kertoa lisää. Ja minulla on läksyjä myös. Huomiseksi pitää kirjoittaa lyhyt teksti omasta päivästä. Autatko sinä minua? Tietenkin autan. Mutta minä olen ankara. En anna sinulle valmiita vastauksia. Sinä kirjoitat itse. Ja minä katson vain pilkut ja kirjoitusvirheet. Sovittu. Ja Antti. Ensi lauantaina on koulun retki Suomenlinnaan. Tuletko mukaan? Jos saan tulla, niin tulen. Ja me puhumme koko päivän vain suomea. Sopiiko? Sopii. Tämä päivä alkoi jännityksellä ja loppuu keittoon sinun kanssasi. Parempaa ensimmäistä koulupäivää en olisi voinut toivoa. Tervetuloa kotiin, Anna. Ja tervetuloa vielä